Haudin. Eipä ollut viikon aikana yhtään semmoista meininkiä, että tekisi mieli kuvata videoita, mutta niin se vaan sitten lauantaina niin innostus siihen asiaan kuitenkin syntyi, kun oli hyvin nukuttu yö takana ja kaikkea muuta mukavaa. Ei ollut ihan semmoinen lauantai kuin mitä etukäteen ajateltiin, mutta ihan mukavaa ohjelmaa siihen sitten kuitenkin tuli. Toivottavasti tykkäätte. Ja sitten semmoinen varoituksen sana, että siinä on mukana semmoista niin sanottua K18-settiä, jotenka peittäkää korvat teidän pienokaisilta. Hyvää huomenta lauantai-aamuun. Normaalisti aamuisin puuro on aamupalalla minulle valtava realiteetti. Siihen laitetaan joukkoon raijuustoa ja marjoja. Sitten juodaan tietysti kahvia ja syödään vähän leipää, jonka pannaan päälle paljon kalkkunaleikettä tai vastaavaa. Mutta koska on viikonloppuaamu, niin mennään tämmöiselle vähän amerikkalaisemmalle aamupalamallille. Pannukakkuja ei sentään ole, mutta kyllä siellä Amerikassa syödään myös vohveleita. Ja siihen päälle laitetaan sitten kunnon vahterasiirappia. Mutta tietenkään minä en ole niin kuin jättänyt sitä proteiiniaiheista tästä aamupalasta pois. Tuohon alle on syöty jo pari leipää ja sitä kalkkunaleikkeliä, että siinä päällä on ollut paljon. Niin, että siinä on ollut sitten myös sitä roheiinia, tai niin kuin P.T. Vatanen sanoo, protein. Mutta nyt minä käyn tuohon kiinni. No kun Jukka esitteli aamupalansa, niin kai munkin pitää esitellä. 3 kauraleipää, kalkkunaleikettä ja kananmunaa ja kahvia. Tämmö syön joka aamu. Hirvettä liioittelua väittää, että sen jälkeen kun on syönyt rahkaa ja ananasta, niin pitäisi muistaa mukaan kuivata suu. En kyllä. Äänimaailmat on syntikapissa taustalla, niin ne on jännät, kun ne on niinkö jostakin Commodore 64-osesta. Mutta meillähän oli tämän päivän kalenterissa merkitty, että ja sitä vähän kehuskeltiin edellisellä videollakin, että mennään Raksilaan katsomaan Kärppien peliä. No ei vittu mennä. Ei mennä. Liput on tuolla kyllä jo pöydällä ollut tiistaista asti ja niitä on rakkaudella katsonut ja ajatellut, että onpa kiva mennä pitkästä aikaa katsomaan peliä ja vielä kun laadukas vastustaja TPS:kin olisi ollut vastilla mukana, mutta nyt sitten viruspoliittista syystä niin peliä ei ole ja onko kohta koko kauttakaan aina. Ja nyt sitten tämä sadekin tässä vaan yltyy koko ajan. Ajateltiin, että se on kiva keli, niin voisi mennä sitten vaikka kaupunkiin. Ja aamulla todettiin, että no onhan tuo ihan kiva keli, mutta nyt sitten vihmoo vettä. Mutta aamulla paistaa niinku aurinkokin silleen niin. Mutta ehkä me nyt ei ruveta siellä kuitenkaan niinku pitkiä ja suoria katuja pitkin niinku niin talsimaan sen kummemmin. Ajatus, että käytäisiin vissiin niinku mikä se tarkalleen, siis se valkean herkussa vai joko pekurissa tai valkean herkussa. Niin, ja pekurihan on siinä, missä Oulussa oli ennen Stockmann, silloin kun Stockmannilla oli vielä kannattavaa liiketoiminta. Mä ehkä jossain haluaisin käydä, pyörähtäisi jossain niinku semmosissa muissa kaupoissa, kun mä en oo käynyt tyyliin varmaan vuoteen siellä. Mm. Mikäs? Ehkä Valmuirilla voisi pyöräillä. Valmuirilla? Niin. Mitä sä sieltä katsot? Ei, mä en aina tarvitse mitään tiettyä kattoa. Voi mennä vaan niinku fiilistelemään ja kappaleen hyvistelemään. Selvä. Varmaan käydään jossakin lounallakin. Joo. Katot. En tiedä mihin mennään. Mua olisi houkuttanut jo silloin vähän aikaisemmin se, mikä se oli, Koyoakan. Meksikolainen ravintola. Niin, että on tässä kattava sitä listaa, että jos se olisi niinku oikeata meksikolaista eikä sitä Tex-Mexia. Niin, se voi olla paljon pyydetty. Se voi olla. Kun se Tex-Mexi taas on sit niinku aivan eri asia. Se on rasvahetty. Niin. Texas Mexican food. Niin joo, just näin.
teksasilainen käsitys meksikolaista ruoasta. Kaikki uitetaan jossain cheddar lillussa ja... Niin, ja siltä ne sitten vähän maistuukin ja mulle, joka en ole tottunut rasvaseen ruokaan, niin se aiheuttaa liskojen yli. Vähän heräätti hilpeltä tuossa aamun uutisvirtaa, kun selasin ja kuulemma aiheuttaa epidemiologisista syistä kulmakarvojen kohottelua, kun himoksella järjestetään parin vaihdon kokoontumisajon, tai oliko peräti niin kuin festivaalit vai mikä ne oli, siis tänään. Ja vähintään 150 ihmistä odotetaan sinne paikan päälle, ja musta tuntuu, että se kyllä herättää kulmakarvojen kohottelua ihan muistakin syistä. No, mutta onhan se nyt, jos siellä yhdellä olisi koronatartunta, niin kyllähän siellä niinku... Vaikka jollakin vaasalaisella. No ei, me ollaan vaasalaisia. Eikö ihan, se voi olla ihan vaikka oululainen. No voi olla. Niin. No kuitenkin. Niin. Kyllähän siellä niinku nuollaan ja imetään varmaan yhtä sun toista. Nuollaan ja imetään. Ristiin rastiin ja poikittain. Mutta... Eikö se ole niiden pointti? Niin, mutta se taas, että koronavilkun mukaan niin... Altistuminen on niinku todellinen altistuminen vasta sitten, jos se kestää 15 minuuttia. Että kestääkö se 15 minuuttia se nuoleminen ihminen? Niin, mutta sitten, jos siinä on niinku se oikein fyysinen kontakti, eikö se ole niinku samassa tilassa 15 minuuttia? Niin, se voi olla. Niin. Se on 2 metrin etäisyydellä. Niin, ja 15 minuuttia, niin veikkaan, että ei ole 2 metrin niin, etäisyydellä. Että jos niinku nuolla ja imetään ja kaikkea muuta, niin silloin ei tarvitse olla edes sitä 15 minuuttia. Niin. Mutta siis minullahan ei ole henkilökohtaisesti näistä mitään kokemusta, tämä on vaan niin kuin... Olemisesta ja imemisestä. Ei, kun niistä parinvaihtoviikoista, mitkä olikaan, niin ei ole kokemusta, mutta se on vaan mun villi mielikuvitus, jos joka ajattelee, että siellä on sellaista. Mutta nythän tämä niin kuin selvästi, tämä juttu on menossa siihen suuntaan, että tämä niin kuin rupeaa herättää semmoista inhimillistä kiinnostusta. No... Ihan niin kuin uteliaisuutta. Uteliaisuutta. Mutta ei kyllä minkäännäköistä fyysistä. Mutta mä luulen, kiinnosta. Että ne ei välttämättä halua sinne heidän festivaaleille, vaan niin kuin pelkästään pällistelijät. No, ne haluaa niitä nuolijoita ja ihmiöitä. Tiedätkö semmoinen elokuvissa, tai siis semmoinen kuulusteluhuone, joka on siellä se lasin takana, että sua ei nähdä. Tai semmoinen runkkauskoppi. Ei, semmoinen kuulusteluhuonekoppi, ei mikään runkkauskoppi. Semmoinen, että sä voit niinku sieltä seurata sitä. Joo. Se olisi ihan ok seurata, mutta ei mikään runkkaus. Mutta jos semmoiset löytyisi, niin seuraavasta liittymästä, niin käännyttäisi kohdalle puolelle. Ei nyt niin kova. Ei. En mä näkisi sitä niin paljon vaivaa. Joo. No mutta, katsotaan mitä kaupungilta löytyy. Joo. Ei varmaan löydy semmoisia festivaaleja, mutta jotakin tämmöistä muuten ihan mukavaa. Toivon mukaan. Mukavampaa. Niin. En tiedä. Niin, ja eikä sen kalliimpaa kuin siellä Autosaarissa. Ja siellä niin, vittu. Nimenomaan.
No me ei menty sinne Kojoakaniin sitten. No me ei menty. Eihän se ollut aukikaan. Ei. Aukesi vasta kello 16. Mun mielestä sinänsä outo. Niin. Onko se niinku joku yökerho ravintola? Niin, tai... No, se jostakin syystä ei koe tarvitsemansa lounasasiakkaita. Niin. Kuitenkaan niinku on lauantai. Niin. Outo. Aika no. Paljon kuitenkin porukkaa liikkeellä. No oli, tuolla oli tosi paljon porukkaa. Mm. No, tää puistolla on nyt ei ainakaan huonompi valinta. Ei ollenkaan. Niin. Tää on vielä kiva, kun tää on siirtynyt tällä, että kaikki syö täällä yläkerrassa, niin on tää vielä kivempi kuin se, mitä se alakertaa. On. Henkisesti mukana pelissä, vaikkei peliä olekaan. No just näin. Tää on kyllä vähän herkuttelua tää näin. Mm. Ei muuta kuin käsiksi. No niin, käytiin Sokoksella. Mm. Ollaan täällä Valkeassa parasta aikaa. Ja tarkoitus oli käydä ihan miesten osastolla vaan kattelemassa. Ja, päällystakkihan mun on pitänyt ostaa ensi talveksi. Siinä nyt sitten sovittelin niitä. Ja, myyjä nyt halusi sitten kuitenkin niin alkaa, että no, jos sovitettiin, koko ajan ei löytynyt ei millään. Siinä käytiin mikä sun Bugattia ja Turoa ja niin edelleen. Ja, no, olipa sitten yllätys, että se mistä se riittävä koko niin, että sinne hartiat sopii sisälle ja sitten vielä mahdollisesti blazerikin, niin, tai sitten pitää sopia puku sinne alle, niin että se löytyi sitten Bossilta. Mm. Sinällään huvittava se tilanne, kun mä kysyin, että onko tämä niin kuinka tiukka hinta, niin joo, tämä on ehdottoman tiukka hinta, mutta onko sulla S-etukorttia? Sitten lähtee 100 € pois. Mutta oli kyllä pikkusen tyyristä, mutta on siinä varmasti takkia nyt sitten pitkäksi aikaa joka tapauksessa. Ja oli hyvän näköinen. No, oli varmasti. Oli. No niin. Mikä tuossa niinku, siellähän on hirveä ulkofileettäkin. Kyllä aika miehekkää hintasta kiittää. Mutta eipä sitä liian usein tuu ostettua. Sitten on karitsaa. On kaikenlaista karitsaa. Ja sitten tästä löytyis tätä näitä nautahommia. Niin... Mitä sitä otet? No siis toi jauheliha. No sitä otetaan ainakin. Silloin kun lammasta syödään, niin ilman muuta pitää olla minttuhyytelö. Gina Tricosta. Ei vaan Jukka shoppailu, kun minäkin shoppailin. Mistä sä tulit? Kävikö sä vähän seikkailemaan siellä? Kävitkö? No niin. Se oli vähän erilainen päivä tosiaan, kun suunniteltiin. Harmitti ihan vietävästi, kun ei päästy sinne Kärppien peliin, mutta elämä on. Tänään vielä suunnitelmissa, että tosiaan tehdään sitä karitsaa, mitä ostettiin, ja juodaan ehkä vähän punaviiniä sen kanssa. Jukka jäi saunaan ja me ollaan täällä metsässä Kirpun kanssa ja vielä on iltaa jäljellä, mutta ajateltiin, että julkaistaanpas tämä video kerrankin näin lauantai-iltana ihan prime time aikaan. Sitten jos sulla on jotain, missä haluaisit, että me tehdään video tai vaan jutellaan jostain aiheesta, niin sinne vaan alas kommenttikenttää saa kirjoittaa. Otetaan kyllä ihan mielellään ideoita vastaan. Ei ollenkaan karsasteta niitä. Toteuttaminen on sitten eri asia, että osataanko. Mutta kiitos, että katsoit tänne asti ja ensi kertaan!